Tervetuloa Max Car Shown pariin. Tässä ohjelmasarjassa esittelemme erilaisia harrasteajoneuvoja sekä niiden omistajia. Kuulemme omistajien itsensä kertomana mielenkiintoisia tarinoita ja yksityiskohtia harrasteajoneuvojensa historiasta ja tekniikasta. Tämänkertaiselle autoharvinaisuudelle on tehty ehkä yksi totaalisimmista läpikäynneistä, mitä autolle voidaan tehdä. Auto on muutenkin paljon kaikenlaista kokenut. Mennään katsomaan Ford Mustang Shelby vuosimallia 1967. Eli siinä on 1967 vuosimallin Shelby GT 500 lähtenyt Shelbyn pajalta ensimmäiseen taipaleeseensa jälleenmyyjäliikkeeseen 16.5.1967. Ja sikäli mielenkiintoista, että se auto on ollut ensimmäiset 2 vuotta liikkeen maskottina pelkästään. Sitä ei ole myyty ennen kuin vuonna 1969 ensimmäiselle omistajalle. Ja vanha auto, jo 2 vuotta vanhana, tiivistevikoja, kaikkia jatkuvasti takaisin liikkeeseen. Ja kyllästyi tämä ensimmäinen omistaja siihen ja löi se vaan talliin seisoo. Ja sitten vuonna 1984 se vaihtoi omistajaa ensimmäisen kerran. Ja tämän omistajan jälkeen se päätyi sitten tänne Suomeen. Eli on 3. omistaja sille. Kaikista löytyy paperit, siis sikäli autoon, että siitä on kansiollinen alkuperäisiä vanhoja papereita. Kaikista korjauksista, kaikista takaisinkutsuista, takuukorjauksista. Ihan kaikista löytyy paperit. Museo katsastettiin se suoraan tekemättä sille yhtään mitään. Ja museokatsastajalla siihen ei ollut mitään myöskään sanomista. Eli auto meni heti museoleimaan. Siinä oli lämpöongelmia pieniä moottorissa. Ja Hakala Performanceissa Harri sanoi, että jotta ne pystytään sitä selvittämään, niin ei oikeastaan muuta vaihtoehtoa kuin ottaa se kone pois sieltä. Et niin kaikkiin roppuihin ei päästä käsiksi. Et se konetila on kuitenkin aika ahdas. Ja kone otettiin pois, avattiin enempi, purettiin kaikki. Todettiin, että joskus on jotain kauheata sille tapahtunut. Eli siellä oli sen näköisiä korjausjälkiä, että joku amerikkalainen kyläseppä oli sitä vähän pajottanut. Ja todettiin sitten auton muutenkin se kunto, käytiin läpi tarkasti. Vanhasta autosta kun on kyse, niin paljon on sanomista tietyissä paikoissa, vaikka auto on ulospäin kauniin näköinen yksilö. No ton auton kohdalla se käsittely tarkoitti sitten ihan menemistä sen ääripään kautta. Tosin ääripäätä vältettiin silti sitä ylientisöintiä, eli missään ei menty liian pitkälle tai tehty siitä liian modernia ovien sopivuudeltaan tai osien paikalleen sopivuudeltaan. Eli auto käytettiin, kun se oli ensin purettu, niin sen jälkeen Englannissa semmoisessa happoaltaessa, josta sitä puhdistettiin kaikki maalit pois ja se pestiin hyvin. Sen jälkeen se sähköllä sinkittiin ja viimeinen prosessi oli uppopohjamaalaus PPG mustalla primary-epoksilla. Suomessa siihen soodapuhallettiin kaikki lasikuituosat, keltapassivoitiin uudelleen putkiosia, pulverimaalattiin, tehtiin erilaisia toimenpiteitä. Sitten siihen autoon tilattiin uudet johtosarjat, kaikki täydelliset uudet pulttisarjat niillä alkuperäisillä merkinnöillä. Eli me tähdättiin kaikissa siihen, että auto on 100% originaali, sellainen kuin se olisi ollut tehtaalta, kun se on maalattu Shelbyllä. Ulkopuolen maalauksista tarkasteltiin netistä ja etittiin materiaalit, mihinkä ne rajaukset siellä vedetään ja kuinka pitkälle ne maalisumut menee. Kaikki tarkat massaukset, mitkä kohdat autoista on massattu. Ja pyrittiin tekemään se niin täydellisesti kuin sen pystyy tekemään. Raidoista niin noi leveät auton ylimenevät on maalatut raidat, mutta kyljessä olevat on teipattu lakan alle. Eli ne säilyy siellä. Samalla periaatteella ne tehtiin silloin 67 ja silloin ne tehtiin yleensä jälleenmyyjän toimesta. Moottorin suhteen olikin se suurin ongelma, eli siellä niin kuin
sanoin, niin löytyi pikkusen epämääräisyyksiä sieltä koneesta. Ja me jouduttiin tilaan siihen kokonaan uusi lohko, uudet männät, kiertokanget, kaikki. Mutta ne ei ole uutta mikään, vaan ne on numerotäsmäävää siihen, että ne olisi voitu alun perin siihen laittaa. Ja niitä metsästettiin sen Sunhyland Motorsportin toimesta 1,5 vuotta. Auto on sellainen vanhan auton ominaisuus tätä ajaa. Pikkusen hakee tiellä. Kuitenkin jämäkkä alustaltaan. Vääntävä moottori tekee sen, että tuohon vaihdekeppiin ei hirveästi tarvitse koskea. Pienemmissä nopeuksissa melkein 2 annetaan koko ajan mennä, kun on liikkeelle päästy. Ja kun 4 vaihtaa, niin 60 jälkeen pärjää sillä vaihteella koko ajan. Suomessa on kyllä hienoja autoja ja hienoja harrastajia. Kiitos seurasta. Nähdään taas ensi kerralla Max Car Showssa. Silloin esittelyssä on jälleen ehkä jotain entisöityä ja läpikäytyä.